teitä ja meitä. Silloin outo tunne sisälläni kasvaa. Onko tämä pelkkää unta? Odotanko turhaan ketään vastaan? Tulemaan mua näillä ajatusten teillä, missä heillä kova kiire, eikä meitä näy missään. Kaasupohjassa ei koko matkaa jaksa, vaihde vapaalla taas hyytyy, eikä sekään sit taas passaa. Teille annan liikaa valtaa ja pelko on se, jolla manipuloidaan mielialaa. Pyrin ymmärtämään voimaa, mihin voisikaan johtaa, jos ois pelkkiä meitä, joita maailman teillä kohtaa. Ainut mihin mulla on oikeasti valta on oma mielikuvitus, enkä siitäkään oo varma. Kopioinko kaiken jostain muualta? Onko vanha vitsi liian monta kertaa nähty sketsi? Jalkakaasul pidän tilanteen kasassa, vaikka valinnan vapaus onkin jonkun toisen hallinnassa. Auta mua, yksin vaikea on nähdä metsäpuilta, tarviin rakentavaa ymmärrystä. Teille annan liikaa valtaa ja pelko on se, jolla manipuloidaan mielialaa. Pyrin ymmärtämään voimaa, mihin voisikaan johtaa, jos ois pelkkiä meitä, joita maailman